katsotaan video, katsotaan mitä se tekee. Tää kissa on mennyt pahoille tavoille. Älkää soittako petaa, please. Joo, tässä on Slimmin. Miten te mennään X-Test Movement-kanavaan? Aloitetaan video tällä näin, että me ollaan täällä Seed of Lovessa. Tiedätte, mitä hamppukannabiskauppa, mitä mä oon promannut. Mut mä näytän teille, mitä kaikkea tämmönen hamppukauppa sisältää. Joten tulkaa mun messiin. Let's go, man. Teen ystäviä. Meillä on keksii. Mä en tiedä onks näissä mitään vai ei. Sen saa selvä syömällä tämmösen. Ei mut hyvä koma. Mut kaikki mitä täällä on, on kannabisaiheista. Pelikortit. Ihan mitä vaan. Erilaisia makuja. Frappeja. Löytyy Tropical Passion, Blackberry, Blueberry. Nää on kaikki mun. Kiitos Seed of Love. Täältä löytyy erilaisia ohjeistuotteita. Minkälaisia siiduja voi ostaa. Erilaisia, kaikenlaisia. Tässä on vain pieni osa, täällä on paljon enemmän. Löytyy hamppukenkiä. Ja tietenkin kattokaa hintaa, 69. Tää on siisti, tämmönen tarjotin tarvii. Mä sain tämmösenkin, kiitos siitä. Let that cuckoo burn. Tässä on teille lista erilaisista siiduista, mitä täältä saa. On gorillaa, on dominaa, fast edit, näitä on muille jakaa siidut. Siidut löytyy tästä pöydältä. Erilaisia siiduja, erilaisissa paketeissa, eri hienoja ja erittäin korkealaatuisia siiduja. Eli nämä on high quality siiduja, high quality. Ja muistakaa, me myymme siemeni ainoastaan keräilykäyttöön. Siemeni maksaa 10 kappaleen osta. Okei, mut kuunnelkaa, jos sä oot slimmi, sä saat 200 osta kerralla. Täällä on grindereita. Erilaisia, kattokaa nää tossa hienoja grindereita. Tarvii. Muistakaa turvallisuus, testikitti, täältä saa testikitti. Oli se sit ketamiini, oli se ekstasi, oli se LSD, oli se sit MDMA, kannabis, heroini, ihan mitä vaan. Muistakaa, saattaa olla liikkeellä niitä harvinaisia synteettisiä kannabiksia, niin täältä voi sitäkin testaa, että onko se. Jos täällä on vapemakee, niin täältä löytyy erilaisia, näyttää laadukkaita. Mä en tiedä yhtään mitä tää tekee. Mutta näyttää siisti joka tapauksessa. Ja sit täällä ollaan ystävällisiä, että täältä saa myös ilmasta kamaa. Täältä saa avustusta smokkaamiseen, täältä saa papereita, mitä nyt ikinä on. Ja sit tarroja saa. Täällä on oma tarroosasto. Mä vähän kävin hakemaan täältä omia tarroja. Täältä löytyy kaikenlaisia siistejä kannabisaiheisia tarroja. Ja sit tietenkin täällä on tämmönen rumpu. Tulee, tiedätkö, versoit sen Henrik mieleen. Kaikki on käyty läpi. Tää uusi myymälä, joka on nytten Sörnäisessä, eiks niin? Joo, Sörnäisessä. Tulkaa ihmeessä täällä käymässä ja muistakaa täältä myös niin kannabisenergiajuomikin. Tervetuloa vaan. Tää on chillimesta, suosittelen. Ystävällinen myyjä ja ystävällisiä asiakkaita, miten me ollaan täällä oltu vähän aikaa.